Joo, eli mä oon Anu Lehtosaari, lasten ja nuorten perhehoidon kehittämispäällikkö Perhehoitoliitosta. Jotenkin mulla on myös vahvat siteet tänne Päijät-Hämeen alueelle. On tosi kiva olla puhumassa teidän kanssa perhehoidosta just täällä pitkän tauon jälkeen. Perhehoitoliitosta muutama sana. Liitto on ensi vuonna 35-vuotias. Me ollaan kattojärjestö 21 paikallisyhdistykselle. Ja meidän tavoitteena on toimia yhdistysten tukena. Ja sitten perhehoidon kehittämistyö ja perhehoidon tunnettuuden lisääminen on yksi merkittävimpiä tehtäviä tai meidän sitä kenttää. Ja täytyy sanoa, että nyt varmaan tänä päivänä tämä perhehoitajan asema ja oikeudet korostuu meidän tehtäväkentässä. Se on semmoinen niin kuin näkyvä osa sitä meidän työtä. Joo, muutamia nostoja tästä mallinnuksesta ja päivän teemoista. Ja oikeastaan nostoja, ajatuksia ja kysymyksiä. Mä ajattelen, että kehittämistyö on alkuvaiheessa ympäri Suomen. Ja se ehkä mulle ainakin tässä kohtaa herättää paljon kysymyksiä. Ja toivottavasti niihin saadaan konkreettisia vastauksia tässä kehittämistyön edetessä. Valtakunnallisesti voisin sanoa sen, siis mä tuon myös terveisiä siis ihan sieltä ruohonjuuritasolta. Puhun vähän niin kuin osittain sijaisvanhempien äänellä heidän niin kuin edustajanaan tässä, vaikka täällä on myös ihka oikeat paikalliset sijaisvanhemmat kohta kertomassa omaa näkökulmaansa. Mutta valtakunnallisesti me huomataan, että sijaisvanhemmat kokee vahvaa eriarvoisuutta siitä, että minkälaisia miten perhehoito on järjestetty. Ja musta sellainen merkittävä esimerkki on nämä palkkiot ja kulukorvaukset. Ja me kannustetaan kyllä kovasti semmoiseen valtakunnalliseen sopimiseen, erityisesti tämmöisessä, käyttäisin sanaa, teknisissä asioissa, mitkä on helppo sopia valtakunnallisesti ja helppo jotenkin porrastaa tai määritellä valtakunnallisesti. Ja tämä on vähän sellainen asia, että tämä leimaa semmoista keskustelua sijaisvanhempien keskuudessa negatiiviseen suuntaan. Ja sitten se tavallaan se eriarvoisuuden kokemus on myös epäoikeudenmukaisuuden kokemusta. Ja sitten se tunne on semmoinen niin vahva ja voimakas, että se leviää vähän muuallekin. Että mä ajattelin, että tämä on sellainen tärkeä kysymys. Nämä tekniset asiat on tärkeä kysymys, mihin me voidaan helposti vaikuttaa. Ja sitten mä kyllä kannustaisin maakunnalliseen yhteistyöhön myöskin. Se lisää perhehoitajien yhdenvertaisuutta, säästää kehittämistyön resursseja. Aina ei tarvitse keksiä kaikkea uudestaan. Ja sitten ihan konkreettisia asioita. Mä ilolla kuulin tästä Päijät-Hämeen Perhosesta. Älyttömän hyvä juttu. Ja haluan sanoa ääneen, että Pohjois-Karjalassa on käynnistetty tällainen kaikkien perhehoidon muotojen toimintaohjeen yhteinen valmistelu, siis että yhteinen toimintaohje kaikille perhehoidon muodoille, toki sit eriteltynä niin kuin ne erityiskysymykset kunkin perhehoidon saralta. Ja sitten se, että kun mä tiedän, että täällä on nyt vasta eriytetty lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän tehtävät perhehoidossa ja sitten perhehoitajan vastuutyöntekijän tehtävät, niin Helsinkihän mallintaa omassa kehittämistyössään, tai pääkaupunkiseutu mallintaa omassa kehittämistyössään tätä. Olkaa ihmeessä yhteydessä. Ja toki perhehoidon, niin kuin perhehoidon järjestämistä tai sitä mallia niin tehdään ympäri Suomen. Et se kysymys on oikeastaan se, että miten kontaktoitua muualle ja miten sitten se myös muiden tekemä kehittämistyö saataisiin tälle seudulle hyödyksi. Ja toki myös se kaikki hyvä, mitä täällä on tehty jo vuosikymmenen, ainakin vuosikymmenen ajan, niin kuin tänä aamupäivällä ollaan kuultu, arvokasta työtä. No sitten oikeastaan tuossa perhehoidon järjestämisen mallista ja toimintaohjeesta. Sen yksiselitteisyys ja yksityiskohtaisuus on erittäin merkityksellistä ja se on myös tärkeä osa laadun varmistamista. Esimerkiksi se, että toimintaohjeen tasolla olisi käytännössä avattu yksityiskohtaisesti erilaiset toimintamahdollisuudet erilaisissa tilanteissa, mitä perhehoitajan eteen voi tulla. On sellaista laadun varmistelua etukäteen ja myöskin vähän semmoista niin kuin laatukriteeristön luomista jo etukäteen.
yksittäisenä esimerkkinä voisin sanoa kahden tyypillisen esimerkin, niin irtisanomisaika, irtisanomisajan palkkiot ja kulukorvaukset. Jotenkin esimerkiksi se että jos sijoitus päättyy suunnitelmallisesti, niin irtisanomisajalla on, ja niillä palkkioilla on ihan, ja niistä sopimisella on ihan eri merkitys kuin esimerkiksi sellaisessa tilanteessa, että perheeseen sijoitetaan lapsi siinä tilanteessa, jossa huostaanotto ei ole vielä vahvistettu, ja sitten perheen vanhempi on jäämässä kotiin hoitamaan lasta ja ottaa esimerkiksi palkatonta virkavapaata tätä tehtävää varten. Et siinä on iso, niin kuin perheen näkökulmasta, toki lapsen näkökulmasta isoista asioista kysymys, mutta perheen ja perhehoitajuuden näkökulmasta, niin no, ne on isoja asioita ja vaikuttaa koko perheen hyvinvointiin. Mallinnuksessa puhutaan perhehoitajien rekrytoinnista ja valmentamisesta. Mä ajattelen, että se on ihan hirveän tärkeä osa tätä perhehoidon järjestämisen mallia. Sen lisäksi mä haluaisin puhua erityisesti siitä, että miten perhehoitajan uraa voi tukea systemaattisella ja mallinnetulla työskentelyllä. Valmentamisessa mä ajattelen, että täällä ja muuallakin on aika systemaattinen, tai rekrytoinnissa ja valmentamisessa aika systemaattinen työskentelytapa, joka on ollut jo vuosia käytössä ja se toimii ja sillä on vahvat perinteet. Mutta mitä sitten toiminnassa olevien perhehoitajien osaamisen ja kapasiteetin käyttöön saaminen, miten me saataisiin se myös käyttöön? Ja oikeastaan se kysymys on myös siitä, että voiko puhua urasuunnittelusta? Onko lupa puhua siitä, että joku tekee perhehoitajan uraa? Ja musta se on ensimmäinen askel, että tästä voisi puhua. Toki ne palkkiot on myös yksi kysymys, että perhehoitajan täytyy saada siitä työstä semmoinen korvaus, että sillä elää. Mutta että tämmöinen suunnitelmallisuus tässä, onko mahdollista? Ja toki tähän liittyy myös sit sellaiset kysymykset kuin perhehoitajan työttömyys, joka tässä kohtaa on sellainen pulmakysymys, ainoa tapa olla työttömyyskassan jäsen on olla toimeksiantosuhteinen perhehoitaja ja toimia toiminimellä. Millään muulla tavalla ei ole mahdollista turvata itselleen sitä työttömyysturvaa, ja se on iso ongelma. Ja sitten ehkä ihan tällaisia yksittäisiä kysymyksiä, että miten käynnistämiskorvausten joustava käyttö, voiko sillä jotenkin edistää perhehoitajan uraa ja urasuunnittelua ja toimeentulon turvaamista. Ja tässä yhteydessä mä haluan nostaa myös esiin semmoiset harvinaiset ilmiöt perhehoidon järjestämisen ja toimintaohjeen tasolla. Muun muassa lastensuojeluilmoitukset ja rikosilmoitukset. Aina kun perhehoidossa olevasta lapsesta tehdään lastensuojeluilmoitus tai rikosilmoitus, niin se aiheuttaa toimenpiteitä. Mutta mä oikeastaan haastasin siihen, että voidaanko puhua kaikesta siitä, että mitä tähän ilmiöön liittyy. Osa lastensuojeluilmoituksista ja rikosilmoituksista on aiheellisia, osa on aiheettomia. Ja me tiedetään, että lastensuojelussa erityisesti tämmöisten aiheettomien, niin kuin haitantekomielessä tehtyjen lastensuojeluilmoitusten ja rikosilmoitusten riski on olemassa. Miten me ollaan varauduttu siihen, että sekä aiheellisia ja aiheettomia tulee ja niitä pitää tutkia ja pitää toimia. Mitä se tarkoittaa perheelle? Mitä se tarkoittaa lapselle? Mitä se tarkoittaa pysyvyydelle ja jatkuvuudelle? Ja mä toivoisin, että toimintaohje tällä seudulla ja toki niin kuin muissakin maakunnissa olisi niin konkreettinen, että se ulottuisi tällaisten harvinaisten ilmiöiden ruohonjuuritason mallintamiseen. Että olisi semmoinen rakenne, että kuinka sit toimitaan. Ja tämä on myös se laadun varmistamiskysymys. Se on aina kriisitilanne, kun tulee lastensuojeluilmoitus tai rikosilmoitus. Mä toivoisin, että se ei olisi henkilöistä kiinni, kuinka toimitaan, vaan että se laatu olisi varmistettu yhteisellä toimintamallilla myös tämmöisissä tilanteissa. Vinkkaa mulle aina vähän sitten, että paljon mulla aikaa, että mä unohin jo. Voin puhua iltapäivää asti. Joo. Mä korostan kovasti tässä sitä, että olisi mallinnettu niitä asioita ruohonjuuritasolle asti.
Ja toki haluan sanoa ääneen myös sen, että sehän ei poista sitä sosiaalityöntekijän harkintaa ja yksilöllisiä ratkaisuja, että se on ihan yhtä tärkeää. Mutta että näihin asioihin olisi hyvä varautua. Ja ehkä haluan vähän vinkata tuonne terveydenhuollon puolelle, että siellähän tämä on ihan tavanomainen käytäntö, että on mallinnettu tilanteita ja eri tilanteisiin on eri toimintamallit. Me voitaisiin vähän ehkä tässäkin ottaa oppia sieltä. Joo. Laadunvarmistuksesta vielä mä ajattelen, että laadunvarmistusta ja valvontaa ei voi erottaa sen lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän tehtävästä, eikä myöskään siis vastuutyöntekijän tehtävästä. Ja siinä laadunvarmistusasiassa korostuu kyllä vuorovaikutussuhteet. Perhehoitaja, sosiaalityöntekijä, biologinen vanhempi on tosi tärkeä kolmio, jonka vuorovaikutussuhteisiin kannattaa panostaa. Ja kun puhutaan laadun varmistamisesta, niin se, että jos se vuorovaikutus on riittävän rehellinen, kontaktia on, voidaan puhua avoimesti asioista, vaikeistakin asioista, voidaan olla eri mieltä, voidaan käyttää aikaa siihen, että käydään keskusteluja, niin se luo semmoista turvallisuutta myös puhua vaikeista asioista, jolloin päästään ennaltaehkäisevästi tarttumaan asioihin, eikä sit tarvita niin paljon sitä reaktiivista toimintaa. Ja myöskin se yksi kolmion osa, se biologinen vanhempi ja ne lapsen läheiset, merkittävä osa valvontaa, jotka näkee myöskin sitten lapsen sijoitusta toisesta vinkkelistä ja on arvokas yhteistyökumppani myös tässä valvontamielessä. Minuutin verran. Okay. Mä nostan vähän aiheita. Tai jotenkin sellaisia muutaman teeman ja sitten sanon ihan muutaman sanan perhehoitajan tuesta. Eli lapsen oikeuksista puhutaan paljon. Mä haluaisin heittää vähän haastetta siihen, että mikä on sijaisvanhemman taito tai miten sijaisvanhemmien taitoja voisi lisätä siihen, että he olisivat tällaisia lapsen oikeuksien tukijoita ja opettaisi sijoitetulle lapsille niitä lapsen oikeuksia. He on kuitenkin lähinnä sitä lasta. Uskaltaako he tehdä sitä? Osaako he tehdä sitä? Perhehoitajan tuesta haluan sanoa oikeastaan sellaisia asioita, että tähän tukeen kiteytyy se perhehoitajan ja lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän tai vastuutyöntekijän yhteistyö. Se yhteistyö on yksi tuen muoto, merkittävä osa sitä. Ja esimerkiksi kun Perhehoitoliitto teki kyselyn 2016 perhehoitajan tuesta, niin se vastuutyöntekijä oli ykkösenä siellä listalla tärkeydessään. Ja kysymys oikeastaan siitä tuesta ja tuen organisoimisesta. Miten Pride-valmennuksen arviointia voidaan käyttää hyväksi sen tuen suunnittelemisessa? Käytetäänkö sitä ja hyödynnetäänkö sitä? Tuleeko sitä jatkuvuutta sieltä valmennuksesta tähän tuen suunnitteluun sen arvioinnin kautta? Ja mä kannustan myös tähän, että perhehoitajan tuki on myös oikeus. Tai on oikeus, mutta se on myös velvollisuus, että millä tavalla voidaan sitouttaa perhehoitajia sen tuen vastaanottamiseen tai hankkimaan jopa sitä tukea oma-aloitteisesti, olemaan aktiivinen ja kantamaan vastuuta siitä omasta tuestaan. Ja kun perhehoito monimuotoistuu, meille on tulossa tai on jo ja tällekin alueelle vaikka on vahvat perinteet omassa perhehoitajien rekrytoinnissa ja valmennuksessa, niin on tulossa monia toimijoita, ulkopuolisia toimijoita, siis niin kuin yritystoimijoita muun muassa. Ja niiden toimijoiden myötä tai monimuotoistumisen myötä tulee kysymys siitä perhehoitajan tuesta, että miten se organisoituu. Miten esimerkiksi semmoisessa tilanteessa, että jos perheeseen on sijoitettu lapsi vaikka tämän alueen toimesta, siis kuntayhtymän toimesta, ja sitten niin kuin ostopalveluna ja siihen sisältyy semmoisia tuen, niin kuin siihen ostopalvelusopimukseen sisältyy tukea,
että miltä se näyttäytyy se tuki perheen näkökulmasta, jos se on määritelty kovin, kovin tarkasti tai sopimuskeskeisesti, organisaatiokeskeisesti. Et onko se tukea, jos siellä jokaisen lapsen oma tukityöntekijä, vastuutyöntekijä, jokaisen lapsen mukanaan tuoma vastuutyöntekijä tai tukea tuottava työntekijä käy siellä perheessä. Se kuulostaa monesti perhehoitajien kertomana kauhean aikataulutetulta tuelta ja semmoiselta niin kuin organisaatiokeskeiseltä, sopimuskeskeiseltä tuelta. Et mä haastasin ehkä tässä kohtaa miettimään sellaisia luovia tukiratkaisuja ja luovia sopimuksia, yksilökohtaisia sopimuksia kilpailutuksista huolimatta niin, että siinä säilyisi se perhehoitajan ja lapsen etu, että se tuki olisi tuki eikä kuormitus. Mä sanon vielä yhden lauseen. Joo. Mä jotenkin toivoisin sitä, että nyt keskityttäisiin tähän malliin ja sen rakenteiden luomiseen ja oltaisiin tämän asian äärellä niin huolellisesti ja yksityiskohtaisesti, kun se tarve vaatii, että tässä tulisi mahdollisimman konkreettinen malli. Ja sitten me voitaisiin jättää vähän taustalle nämä, kuinka paljon saadaan matkakorvauksia ja miten maksetaan lapsen harrastukset. Ne olisi niin kuin itsestään selvää. Ja sitten me voitaisiin keskittyä siihen perhehoidon ytimeen, kiintymyskeskeiseen vanhemmuuteen ja sen tyyppisiin asioihin. Kiitos.